lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, Stupidest thing I've ever heard. he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, Listen to me, että all of you. puutähdet You're dead. putoavat puista. That you worship me. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on, he mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista.